täyttää, no se on urheilun haastattelu. Siellä päin. Ei lähelläkään. Ei! Ei hillitse. Ei! 20 vai 30 vai? Aivan. Onks tää nyt se kärki? Vittu kun on liukasti. Oli mun mielestä vähän ylimielinen heitto. Ai vähän.
vähän niinkä brownie. Se ruoho enää taas. On se. Kolme huilta. Jaa! Ai ai ai. Ai ai. Kesäputti. Se on syksy. Talvella on parhaimmassa. Joo. Oi. Ei näy enää korja. Lähetin tuohon ekaan puuun. Osu taito. Ei oo putin. Noniin. Ei mikään.